Terve kauppakassivideo. No niin, katsotaanpa mitä tuota S-Marketista sattui tarttumaan mukaan. Jääsalaattia. Vissyä janojuomaksi. Kotimainen sikanauta jauhelihaa. Kotimainen peruna, kasvikset. Tein jauhelihakeiton näistä sitten jauhelihaa kerran. Ne on helppoja ja käteviä. Sitten maitoa. Kevyt maitoa. Suomalaista tietenkin. Sweet chili kastiketta. Tästä ruokakerronnalla. Niin teen tämän yrtti valkosipuli kanafileet ja sitten siihen basmati riisiä ja sitten tuo sweet chili ruokakerma siihen kastikkeeksi, niin hyvää tulee. Saaristolais ruispaloja. Nämä on hyviä makioita nuo leivät. Ja emmentaalijuustoa, extra emmentaali. Eipä tässä sen enempää näitä ostoksia ollut. Ei sitä aina tarvitse mitään älyttömiä määriä ostaa ruokaa, jos käy kaupassa. Sitä viikon ruokia jaksa alkaa kantamaan sitten. Tulee se myös kalliiksi, jos ostaa viikon ruuat sitten. On siinä sekin puoli, että jos noilla pärjää pari päivää tai useamman päivän, niin ihan hyvä, että mitään älyttömiä summia kannata välttämättä haaskata tuonne kauppaan. Sitten riippuu varmaan ihan tilanteesta, mutta tässä oli tämänkertainen kauppakassi. Terveisiä S-Marketista. Katsotaanpa seuraavalla kerralla, että mitä sinä keksit. Jees, morjens.